Joo. Täällä on näköjään täällä Paasikiven tiellä täällä Tampereella, niin näköjään täällä on rikki tommonen digitaalinen mainostaulu. Niin kuin näette, niin ei mainoksia näy siinä taulussa. Ei näy, ei. Ihan on pimeä taulu. Pimeä taulu. Ei näy mainoksia, ei. Huomasin tossa, että se on näköjään rikki tuo mainostaulu. Se on semmonen digitaalinen mainostaulu. Niitä on täällä useampiakin täällä Tampereella, näitä tämmösiä mainostauluja, tämmösiä digitaalisia. Nyt näköjään täällä ei sitten näköjään se on rikottu. Tai no oikeastaan mä kyllä tiesin, että tää on rikottu, kun mä luin tuosta yhdestä Aamulehden nettisivulta semmosen uutisen, niin siitä mä oikeastaan tiesin, että se on täällä rikki, niin ajattelin tulla sitten kuvaamaan. Pystyisikään tuolla lähemmäs mennä vähän kuvaamaan, katsotaan miten se on rikki. Joo, näköjään sieltä on noin semmoset kaapelit revitty irti. Sillä näköjään tämmöset kaapelit revitty irti ja sitten on näköjään vähän poltettukin näköjään. Et siinä on syy, miksi ei näy mainoksia. En tiedä sitten kuka on tommosen käynyt tekemässä, ei oo kyllä kauhean järkevää. Tiedä sitten. Joku on vähän vihaansa purkanut tommoseen digitaaliseen mainostauluun. Joo. Joku vähän purkanut vihaansa tommoseen tauluun. En tiedä sitten. Ainakin tuossa Aamulehden uutisissa, tai siinä Aamulehden nettisivulla epäiltiin, että olisi jotkut anarkistit tai semmoset asialla, mutta en sitten tiedä. Se epäiltiin ainakin jotkut semmoset anarkistit tai semmoset tänne asialla, että ne olisi kuulemma rikkonut ton mainostaulun, mutta en sitten tiedä. Nyt sitten niin. On tietysti ihan ymmärrettävää, että on niinku, tai siis mä en tiedä miksi niinku pitää tommoseen purkaa vihansa tommoseen, että rikkoo tommosen digitaalisen mainostaulun, niin kyllä en ymmärrä kyllä yhtään. Kyllä mä nyt sen tiesin, että toi joitakin ärsyttää tommonen digitaalinen mainostaulu, kun siitä on monet valittanut, toi kuulemma vähän niinku on liian kirkas toi mainostaulu, mutta en mä nyt arvannut, että se noin paljon ärsyttää ihmisiä, että sitä pitää sentään ruveta rikkomaankin. No joo. En tiedä sitten. Mutta semmoiselta se näyttää. Siinä on ihan poltettu ja rikottu tuo sähkökaappi. En nyt tiedä viittiinkö tosta mennä lähempää kuvaamaan. Joo. Viittiskö mennä kuvaamaan. Mutta mä en kyllä oikeesti tajua, että miksi pitää tommoseen sitten purkaa sitä vihaansa, että rikkoo tommosen mainostaulun. Mä en tiedä mitä se mainostaulu on tehnyt ihmisille, ei yhtään mitään. Että kyllä mä nyt sen tiedän, että se joitakin ehkä ärsyttää, kun sitä on valitettu, että se oli liian kirkas, mutta ei sitä nyt sentään rikkoa tarvi, että en mä ainakaan tiedä. Ei mua nyt sitten ainakaan henkilökohtaisesti hirveästi haittaa tommoset mainostaulut, että mun mielestä niitä saa olla täällä tien varsilla, tommosia digitaalisia mainostauluja, että ei ne mua ainakaan häirittä. Mua ainakaan häirittä kyllä henkilökohtaisesti ollenkaan, että joitakin näistä ilmeisesti häirittää, kun pitää niitä rikkoa. Joo. Että näin Tampereella. Näin Tampereella osataan arvostaa digitaalisia mainostauluja. Pitäisköhän mennä?
Pystyisikö sitä mennä kuvaamaan vähän lähempää? Oottakaas. Vai katsoisiko ihmiset vähän pitkään, jos menen kuvaamaan jotain. Enpä muuten tiedä. Pitäisikö mennä? En tiedä. No joo, ehkä nyt ei kannata tuolta, ihmiset saattaa vähän ihmetellä, kun kuvaa tai digitaalista, mutta näin Tampereella siis todellakin tämmöisen huomasin. Varmaan sitten on jotkut anarkistit tämän asialla, niin kuin sinä Amlahden nettisivullakin epäiltiin, mutta en kyllä ymmärrä, miksi tommosia pitää rikkoa. Tai pitäisikö mennä vähän lähempää kuvaamaan tota? En muuten tiedä. Pitäisikö? Voisihan sitä tietysti. Tossa näköjään näkee vähän tarkemmin. Siinä. Siinäkin näkyy, että on ihan selvästi poltettu tää sähkökaappi ja sitten revitty irti nämä johdot täältä. Joo. Tämmöstä tihutyötä. En kyllä ymmärrä, miksi pitää tämmösiä rikkoa. Jos ne on kerran anarkisteja, jotka on tän tehnyt, niin se on kyllä ihan ymmärrettävää. Ymmärrettävää kyllä. Joo. Näin Tampereella osataan arvostaa tämmösiä juttuja.